Mä oon syntynyt Pohjois-Karjalassa, Lieksassa, eli ihan susirajalla 46 vuotta sitten. Ja mä olin puolivuotias, kun muutettiin Lahteen, eli se oli sitä aikaa, kun nuoret miehet lähtivät etsimään työtä Etelä-Suomesta ja sitten kun työt löytyivät, niin sitten muu perhe tuli perässä. Kaikki koulut ja nuoruuteni olen viettänyt sitten Lahdessa, Lahden Liipolassa. Kun mä olin lukiossa toisella luokalla, niin silloin sain sitten idean, että katson, että minkälaisia koulutuksia on sitten olemassa ja voisiko lähteä jo ihan itse asiassa siitä sitten opiskelemaan ihan ammattia. En tiedä, johtuiko se siitä, että olin just vaihtanut silmälasit, eli Lahdessa optikkolaineella olin käynyt hakemassa silmälasit ja ehkä sieltä sitten jonkinlaisen positiivisen virityksen olin siinä sitten saanut. Ja laitoin sen ensimmäiseksi hakutoiveeksi ja toinen muistaakseni oli joku kivenhioja Rovaniemellä. Eli varmaan tämä rakkaus kiveen sitten on jo sitten sielläkin sitten ollut. Kun kirjeen sitten sain siitä hyväksymisestä, niin en miettinyt niin kuin laisinkaan sitä, että lähdenkö opiskelemaan optikoksi, vaan se oli ihan itsestäänselvyys, että nyt sitten lopetetaan se lukio siihen ja lähdetään Helsinkiin Teollisuuskadulle opiskelemaan. Ja silloin oli rillirallit ja silloin oli futispelit ja silloin tehtiin hirveän paljon yhdessä. Se oli hienoa aikaa. 10 vuotta olin sitten optikkona, toimin Rovaniemellä ja siellä 2 vuotta ja sitten sen jälkeen Helsingissä 8 vuotta. Ja sitten tuli semmoinen olo, että nyt pitää saada taas jotain uutta kiikariin ja mahdollisuus sitten tulla tänne Metropoliaan, tai silloin se oli Stadia, niin opettamaan. Ja 10 vuotta nyt sitten olen täällä lehtorina ollut. Työn ulkopuolella sitten olen mieheni kanssa aloittanut tämmöisen harrastuksen 15 vuotta sitten kuin kiipeily. Ja siihen se, voisi sanoa, että se ei alkanut ihan tyhjästä, vaan sitä ennen oli vaellukset ja polkupyöräretkeilyt. Ja tähän liittyi sitten Eurooppa-reissut. Vuoristo on ehkä se kaikkein tärkein ja oikein rakkain asia, mikä on niin kuin jatkuvasti on mielessä. Ja tuntuu, että täältä suomalaisesta metsämaisemasta niin kuin pitäisi päästä pois. Kun on 90-luvun alussa valmistunut optikoksi, niin on joutunut löytämään, niin kuin voisi sanoa, että löytämään niin kuin itsestään sen ihan uudenlaisen optikon. Et se ei niin kuin enää sillä semmoisella asenteella ei enää ja semmoisella tiedolla ja taidolla niin kuin ei enää pärjää, eli joutuu niin kuin muuttumaan. Se on ollut kauhean mielenkiintoista se muutos, mutta se on käynnissä siis koko ajan. Optometrian eettisessä neuvostossa silloin heti 3 vuotta sitten, niin siellä alkoi tosiaan tämä tutkimuskäytäntöjen kehittäminen ja siihen olen halunnut tietysti tuoda sen näkökulman, mikä täällä oppilaitoksessa on, eli mitä täällä nykyään opetetaan ja yrittänyt tutustua siihen, mikä se on se kansainvälinen tai varsinkin eurooppalainen niin kuin taso ja päästäisikö lähemmäs sitä. Tämä ala on niin pieni, että täällä yksi ihminen pystyy vaikuttamaan hyvin paljon. Se on positiivinen asia, se on tietysti voi olla myös niin kuin negatiivinenkin asia, mutta mä koen sen positiivisen asian. Se, miksi mä oon mukana näissä kehittämishommissa, niin ehkä mun luonteeseen kuuluu se, että mä haluan nähdä asioita kokonaisuuksina. Mua ei kiinnosta ehkä sit kuitenkaan se ihan se pienin yksityiskohta, vaan se, että mä haluan ensin selvittää, että mitä tämä kokonaisuudessaan tarkoittaa. Toivon, että pystyn olemaan esimerkkinä siinä, että tekee hyvin. Sen, minkä tekee, niin tekee mahdollisimman hyvin.